Päivää! No terve, terve! Tää oli tohtori Iiro. Tuoneeko vaan? Tulkaa siihen vaan istumaan. Selvä, selvä. Istu, tuu istumaan tänne. Sami, Sami, tuu tänne. Sami, ei jopa. Ei oo mikään paniikki. Me ollaan Iirovon Kynttäjänperkin vastaan. Nyt. Ei oo mikään paniikki, se on psykologi. Me hoidetaan tää asia nyt kuntoon. Älä nyt rupee! Ei. Mitä me puhuttiin kotona? Et rupee mököttää täällä. Nyt et rupee mököttää, me ollaan virallisesti vastaan. Sori tää. Meidän Sami on vähän tämmönen näin. Se välillä vähän tolleen innostuu. Mitä vittua? Tosiaan mun kaveri Sami, niin se hajos yksi päivä. Mä en tiedä yhtään mikä sille tuli. Se tuntui vaan, että se ei vaan enää kestä tätä. Ja tosiaan mun nimi on Vesa ja mä toin Sami nyt tänne. Kun mä näin sun mainoksen ja ajattelin, että sä pystyisit auttaa Samia. Ei oo mikään hätä. Noni, jakson. Noni. Hyvä. Niin. Tosiaan, pysty kauttaan meitä. Sami on hajonnut. Kyllä. No mistäs tämä Samin hajoitus alkoi? No. Kaikki alkoi siitä, kun Sami heräs vähän väärällä jalalla aamulla ja se sitten kompastui ja kaatui maahan. Sieltä kaapin päältä tippui koripallo. Ja se Samian pää. Sami lähti siitä kohti keittiöön hoiperteleen. Ja meni juomaan tuore mehua. Mut siellä se jokin kusta. Ja Sami lähti siitä kohti vessaa. Koitti pestä hampaita. Shampoolla. Ja sitten lähti siitä olohuoneeseen, astui Legoon, kompastui ja jäi makaa siihen. Mä tulin kattoon Samia, niin mä löysin sen kattomasta titin alle. Ja nauha näytti, että se olisi repeatilla ollut 6 tuntia. Vai titin alle? Titin alle. Titin alle. No titin alle. Titin alle. No titin alle. Titin alle. Nalle titi. Titin alle. Titi tutun alle. Koska se katto titin alle? Tiistaina. Ai tiistaina. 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 Tiistaina titin alle. Tiistaina. Mistä se osti sen? Tiimarista. Ai tiimarista. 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 Titin alle tiistaina tiimarista. Joo. Kyllä. No Sami, onko sulla jotain kerrottavaa? Mitä Sami halusi tällä sanoa, on että Samilla on kaikki ok. Se on ok tajuta. Kyllä. Olen saanut päätökseeni neurologisen diagnoosini ja olen tullut siihen lopputulokseen, että Sami, sinä olet paska jätkä! Toi on kyllä aivan totta. Sami, siis tajuatko sä, että siis sähän oot ihan ympäriinsä kuorutettu aivan pesun kestävä paska? Siis se on... Nyt tajuatko sä? Se on... Kyllä! Siis kiitos! Siis tähän oli... Tosi hienoa, että päästiin tänne. Paska mies. Ei voi mitään, mutta paska on. Hyvä Sami. Ei muuta kuin koti on päin. Mennään, no niin. Paska!
Kyllä! Sami on se, Sami tietää. Sami on nyt selvä. Paska! Kuka on paska? Minkä? Ha? Joo. Kyllä, Sami ymmärsi. Kyllä! Kyllä!